Terve. Mä oon Tapio Kofään väitöskirjatutkija Helsingin yliopiston lääketieteellisessä tiedekunnassa väestön terveyden tohtoriohjelmassa. Tutkin mielenterveyspalvelujen järjestelmien strategista johtamista tämmöisessä kompleksisen adaptiivisen systeemin viitekehyksessä, missä tuodaan vähän lisää monimutkaisuutta näihin lineaarisiin ja reduktionistiseen johtamisoppeihin ja ihmiskäsityksiin. Mutta tällä kertaa vähän käsittelen aihetta, joka liittyy mielenterveyspooliin. Mielenterveyspooli on semmoinen mielenterveysalan järjestöjen yhteenliittymä, ja itse on siellä järjestöluottamustehtäväharrastuksen kautta ollut paljon mukana psykoosista toipuvien asialla. On tuon Nouseva mieli-yhdistyksen edustajana siellä edistänyt yhdistyksen kohderyhmän asiaa, koska asiasta aika paljon tiedän mielenterveyspuolin kokouksissa, joka vaikuttaa siis suomalaiseen mielenterveyspolitiikkaan ja eduskunnan mielenterveyspoliittiseen neuvottelukuntaan. Ja mä oon siellä nyt tosi paljon työstänyt, että luovuttaisiin tästä ihmisten hankalien elämäntilanteiden ja verkostojen ongelmien, missä joillakin esiintyy oireita, niin niiden rinnastamista tämmöisiin yksilöiden lääketieteellisiin sairauksiin siinä missä muutkin. Ja sitä on tosi paljon siellä jumpattu ja pidetty esillä ja keskusteltu asiasta. Ja kuinka ollakaan, niin mielenterveyspuolin viestintä sitten tuuttaa tätä juurikin vakavaa mielenterveyshäiriötä ja vieläpä sitä sairastavia henkilöitä esiin. Ja tämä liittyy sitten terveystieteiden maisteri Camilla Longstedtin tuoreeseen väitöskirjatutkimukseen Turun yliopistossa, joka liittyy sitten tähän niin kuin potilaiden fyysisen, kroonisesti sairastavien potilaiden fyysisen terveyden tilan seurantaan, tai niin sanotusti kroonisesti sairastavien, mistä se sitten johtuu, niin se, että ihmiset kroonistuu, niin se on sitten ihan toinen asia. Mutta miksi tämä viestintälinja mielenterveyspuolilla poukkoilee näin paljon, niin se mua kyllä kiinnostaa ja mun mielestä tähän tarvitsisi nyt joku linjaus saada, että mitä mieltä mielenterveyspuoli on ja millä tavalla suhtaudutaan siihen keskusteluun, mitä on käyty, että pidetäänkö sitä ihan tyhjänpäiväisenä puheena, jonka voi sitten unohtaa ja tehdä päinvastoin, kun on vähän jäseniä pidetty tyytyväisiä, vai pitäisikö nyt ottaa asia tosissaan ja ruveta sitten puhumaan niistä sosiaalisista syistä ja hankkia vähän dynaamisempi ja verkostokeskeisempi näkökulma näihin ihmisten ongelmiin, koska tämä on tosiaan yhdistetty monenlaisiin negatiivisiin seurauksiin, mitä viime videolla käsittelin tämä lääketieteellisiin sairauksiin siinä, missä muutkin sairaudet, niin rinnastaminen. Ja se, että sitä tieteessä käytetään, moni käyttää ja psykiatriassa käytetään käytännössä, niin se ei niin kuin missään tapauksessa tarkoita, että tutkijat olisivat asiasta samaa mieltä tai edes kliinistä työtä tekevät olisi siitä samaa mieltä. Että maailmalla ollaan siirtymässä tästä poispäin ja mun mielestä niin kuin mielenterveyspuolin pitäisi olla siinä kelkassa mukana ja nyt ottaa vähän johdonmukaisempi linjaus. Mutta ei mitään pois Longstedtilta, että puutun vaan tähän mielenterveyspuolin viestintään ja toivon siihen johdonmukaisuutta ja jonkinnäköistä linjaa. Ja mun mielestä nyt pitäisi lopettaa tämmöinen poukkoilu. Kiitoksia.